Tervetuloa. Kovin monta kyynärää kallisarvoista tavarata ei menekään. Panen kuitenkin pikkusen ylmierästä, ettei varmasti lopu kesken. Tuohan siitä lopusta sitten semmoiset pienet varapökkä. Mitä se oikein höpäjä? Ei vieläpä ukot naisille tuommoisia hölmöjä. Pitää vaan olla omista pöksistä. Tarkoitan tietenkin yömyssyä. Mikähän tarvitaan kaksasta aina varsin. Sitä kyllä tarvitaan. Eikä se pienvara on milloinkaan pahitteeksi. Ei se ole ennenkään venettä kuotanut. Sinähän tulee! Sinähän tulee! Vaarille menevät herran tahalla. Päivä on niin kaunis päivä. Hieno. Miten voin olla avuksi? Kyllä voit olla avuksi. Ja hetki paikka. Niin kummalleko? No tälle tässä. Tämä tarvii kiireesti apua. Tuoko mukaan minun isä? Ei voi olla! Äit sanoo nyt jotain! Sano ettei se totta! Koillas kuinka kun oli ankeet ajat ja koulutuksessa on vähän kaikesta. Puutteessa onkin. Pieukko käkätin pienemmällä, ettei minun tarvi tulla sinua opettamaan. Ja sinä tyttö, älä murjota, oisit hyvilläs. Pahemminkin olis voinut käydä. Vai pahemmin? Niin. Miten mukaan olisi voinut vielä pahemmin käydä? No sun isäs olis voinut olla joku hevoshuijas. Tai juoppo viinasroha. Niin, tai joku muuten vaan tuulella käyvä mätämuna. Ne olis voinut käydä. Ei ois voinut eikä ois käynyt näinkään, jos sillä tuvassa olisi ollut edes vähän valossa. On muuta semmonen ukko, että parempaa ei täältä main löydy! Nyt on sinun vuoro. Nyt on sinun vuoro. Ja muistakin kehua itket niin kuin tuo äskeinen kukko. Sinusta pitää suoha hyvä hinta, että pystyt maksamaan läsnä. Kyllä. Ymmärrän. Alas olla hyvä rehtokumpani. Tässä on muuten mies, joka ei osso yhtään. No kun mä mennään kotiin, niin ukot tietysti ensimmäisenä kysyy, paljonko mä rahaa? Niin. No niinhän ne tietenkin kysyy. No entäs sitten? Myös sanotaan, että kaikki mä. No niinhän ne tak männöökin. No entäs sitten? No niin. Niin. Ei sinun tarvii valehella, kun nyt sinulta on viety kukka. No onpa hyvä, kun en minä ole milloinkaan osannut valehella ja jos minulta on viety kukkaro, niin eihän minä voi tärvätä vaan. Nyt se on viety sinulta! Minä on tarveemään kaikki rahaa. Ja sen jälkeen häviää koko kukkaro ja sua hävitä. Hei!